Masto eilisestä pelistä aika hieno voitto ja hyvä starttisarja. Joo, oli hyvä startti ja me pysy viisikko tosi hyvin kasas koko peliä ja yhdessä tekeminen oli ihan loistava. Et siitä on hyvä tästä niin jatkoa tulee. Pelin jälkeen otit lenkin suoraan hallille, mitkä asiat siinä pyöri päässä? No ei siinä nyt se enempää tässä vaiheessa kannata lähteä spekuloimaan millään asialla. Tuo oli tosiaan yksi peli vasta, että tästä täytyy ihan pistää jäitä hattuun ja ajatella, että tämä on vasta ihan alku. Unohtiko siinä pelin kuitenkin tolleen nopeasti vai pyöriks ne pelijutut vielä mielessä? No kyllä se on aika pitkään siihen loppuun, kun summeri soi. Että siinä muutaman jätkin kanssa painettiin jokerifania läpi siitä, niin ihan hyvä fiilis. Tuliko hyvää palautetta sieltä? Totta kai tuli. Voittopelin jälkeen. Sä kun oot monet playerit pelannut, niin tietysti tiedät, mikä merkitys on tällä nollaamisella. Miten se onnistuu nyt huomiselle? Jaa, en mä nyt pidä itteni minä playoff konkari, jos mä oon kerran käynyt sen polun läpi. Ja en mä nyt näille tässä joukkoissa tarvitse kauheasti noin äijä, kaiken nähnyt tässä jääkiekkouralla, niin ei tarvitse paljon niitä lähteä ohjeistamaan. Kyllä jokainen tietää, missä mennään. Jos kokeneet pelaajat, ne ketkä oli siellä eilen eniten äänissä pelin jälkeen vielä? Ei siellä, että tosiaan ei tässä niinku... Kyllä jokainen, niin kuin mä sanoin äsken, kyllä jokainen tietää, missä mennään. Että ei toi yksi voitto merkitse mitään vielä. Kerro vähän siitä eilisestä tunnelmasta ja sitten taas toisaalta, millaista tunnelmaa sä odotat huomenna tänne näin? No kyllähän mä odotan, että jokerifanit pitää paljon meteliä, varsinkin nyt kun hyvä peli alla tossa noin. Totta kai kyllä tossa vierashallissakin mukava pelaa, kun se on hyvin tunnelmaa. Mutta eiköhän jokerifanit pistä paremmassa. Miten sun mielestä muuttuuks mikään nyt, kun tullaan tänne näin ja on taas isompi kaukalo? No se on varmaan isoin juttu, just on isompi kaukalo ja se, että päästään kotona pelaamaan. Tietyllä tavalla vapautuneempi ollaan kotona pelaamaan. Pelihenki pitkälti pysyy varmaan saman. Hyvä, kiitti Masto ja tsemppi huomiseen. Kiitos.